Nyt on joulukuinen ilta ja joulu alkaa lähestymään, ja mä haluan lukea teille Luukkaan evankeliumista, toisen luvun alusta siitä, jouluevankeliumin. Mä luen sen vähän osissa ja sitten pari sanaa aina välissä. Mutta aloitetaan tässä. Niinä päivinä keisari Augustus antoi käskyn, että koko valtakunta oli pantava verolle. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kvirinuksen ollessa Syyrian maaherrana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, Betlehemiin, koska hän oli Daavidin huonetta ja sukua. Verollepanoa varten kihlattuunsa Marian kanssa, joka oli raskaana. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majatalossa. Tässä kohdassa mä haluaisin pysähtyä. Tämä on sellainen tekstiraamatusta, mikä monet meistä tuntee erittäin hyvin. Jopa niin hyvin, että jos tässä lukisi vähän toisilla sanoilla tätä, niin melkein tiedettäisiin, että ei tuolla sanalla, tuossa siihen kuuluisi se sana. Ja se on tietenkin hirveän hyvä, että me tunnetaan tämä kohta raamatusta, jouluevankeliumi. Mutta sitten on se pointti, että hyvin usein siitä niinku tulee semmoinen niinku joulutunnelman luoja ja sellainen niinku, joulumoodi, että tässä nyt luetaan jouluevankeliumi, että sitten juodaan kahvia ja sitten syödään ja niinku, näin. Että se, niinku jotenkin, se on vaan sellainen vähän niin kuin nähti joulumusiikki, että se luo sitä tunnelmaa. Se, mitä mä haluaisin sanoa tästä, on, että mikä tulee tässäkin esille, että tämä ei ole mikään tunnelmanluoja teksti, tämä on faktaa. Tämä on historiallista faktaa, ihan samalla tavalla kuin jos me vaikka jotain Rooman valtakunnan juttuja tai jotain muuta semmoista, mitä me historian kirjosta opetellaan kouluissa historiallisena faktana, ihan samalla tavalla tämä on faktaa. Tässäkin esimerkiksi niin Luukas on kirjoittanut tämän lääkärin Luukas, ja hän on ottanut selvää asioista, ja hän myöskin antaa tässä niin kuin sen ajankohdan ja muullakin tavalla myöskin Raamatun ulkopuolella on paljon dokumentoitu sellaisia asioita, mitä on Uudessa testamentissa. Eli meillä ei ole mitään syytä epäillä sitä historiallisuutta ja sitä faktaa. Sitten tietenkin ihan eri asia on se, että miten me otetaan kantaa siihen, koska meidän pitää ottaa kantaa siihen niin kuin Jeesukseen, kuka hän on. Kun hän on sanonut, että hän on Jumala, että hän on Jumalan poika. Ja että hän kuoli ristillä ja sitten hän ylös nousi myöskin. Hän nousi kuolleesta ja hän elää nyt. Niin miten me otetaan siihen kantaa? Uskotaanko me häneen? Luotetaanko me häneen? Laitetaanko me koko painomme ja koko elämämme ja kuolemammekin hänen varaan? Se on sitten toinen juttu, koska siinä niin kuin loppupeleissä ei edes ratkaise se, että uskotaanko me, että se on faktaa vai ei. Totta kai se on hyvä tietää sekin, mutta ihan loppupeleissä sitten kysytään sitä, että uskotaanko me, onko tämä meidän luottamuksen kohde, laitetaanko me kaikki tämän varaan. Okei, sitten jatketaan. Sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. He pelästyivät suunnattomasti, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Tässä kaksi juttua. Ensinnäkin se, että meillä on tietenkin, kun meillä on niin monta kertaa kuultu tämä, niin me ajattelemme, että joo, totta kai paimenet kuuluu tähän asiaan, ja se on tosi söpöä, kun paimenet on siellä yöllä kedolla vartioimassa laumaansa, ja siellä on ne lampaat ja sillä tavalla. Mutta ei se nyt mitään kauhean söpöä ollut se paimenten meininki, sitä paitsi paimenet oli aika sellaista niin kuin alakastia siinä sen aikaisessa yhteiskunnassa. He joutuivat tekemään töitä todella paljon. Mun ymmärtääkseni he joutuivat tekemään töitä joka päivä, mikä sitten taas merkitsi muita asioita sitten heidän yhteiskunnallisessa asemassa ja sillä tavalla.
Mutta se, että Herran enkeli ja taivaallinen sotajoukko ilmestyi heille. Me, tosiaan niin kuin mä sanoin, niin meistä se tuntuu tietysti niin kuin nyt kauhean luonnolliselta, koska me ollaan totuttu lukemaan se näin. Mutta se on aivan mullistavaa se, että heille ilmoitettiin tämä hyvä sanoma. Ja sitten tietenkin sanotaan tässä, että se tulee kaikille kansalle. Sitten semmoinen toinen asia tässä, että jos niin kuin me jotenkin voitaisiin katsoa tätäkin tapahtumaa ja näitä tapahtumia niin kuin, vähän niin kuin avaruusperspektiivistä, eli vähän sieltä niin kuin yläperspektiivistä, Jumalan perspektiivistä, jos nyt voi sanoa yläperspektiivistä, mutta kuitenkin, kun te tiedät, mitä tarkoitan, että koko ajan niin kuin se Jumalan suunnitelma meni eteenpäin, tämä oli yksi osa sitä, ja tota, niin tässäkin, niin jos me oltaisiin niin kuin nähty, niin kuin mitä Jumala näkee, hän näki koko ajan, niin kuin, että joo, tuolta ne itämään tietäjät on jo tulossa, ja Maria, nämä ei tiedä sitä vielä, mutta sitten tämä ja tämä tapahtuu ja näin. Että sitten vielä sekin, että eihän niin kuin Jumalan pelastussuunnitelma tästä alkanut, vaan sehän alkoi jo, se mitä me tiedetään, niin jo Raamatun alkulehdiltä. Siellä, niin kuin, kun Adam ja Eeva, kun he olivat niin kuin langennut syntiin ja kapinaa Jumalaa vastaan, niin siinä jo Jumala lupaa, että tulee lunnasta. Ja sitten se koko ajan niin kuin meni eteenpäin se Jumalan suunnitelma vääjäämättä, ja se menee eteenpäin nytkin. Niin mä voisin niin kuin kuvitella, että tässäkin kun niin kuin sieltä yläperspektiivistä katsoivat sitä niin kuin nämä kaikki, ketä siellä oli Jumalan kanssa, niin kuin että wow, nyt se tapahtuu, wow, niin kuin että tajuitteko, kuin iso juttu tämä on, ja mä uskon, että me ei kyllä tajuta, kuin iso juttu se on, mutta me voidaan pyytää sitä, että me ymmärrettäisiin, kuin iso juttu se on, ja että me elettäisiin sen mukaan myöskin. Okei, jatketaan vielä. Tässä on yksi osa vielä. Kun enkelit olivat menneet heidän luotaan taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. He menivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähtyään he ilmoittivat sen sanan, joka heille oli tästä lapsesta puhuttu. Kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat mieleensä ja mietti niitä sydämessään. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Tästä vielä mä halusin nostaa tämän yhden jutun, että kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Tosiaankin niin kuin kaikki ne palaset taaskaan ei vaan tässä tapahtumassa, vaan koko Raamatussa. Niin kuin Raamattu on täynnä sellaisia niin kuin, miten mä sanoisin, ristikkäisviittauksia. Eli niin kuin vanhassa testamentissa on niin kuin aivan hirveästi sellaisia niin kuin, niin kuin ennustuksia ja sellaisia niin kuin esikuvia niin kuin siihen, mitä tulee Uudessa testamentissa. Taas Uusi testamentti niin kuin koko ajan referoi myöskin taaksepäin Vanhaan testamenttiin. Jeesus itse esimerkiksi hirveän usein siteraa Vanhaa testamenttia. Raamattu on täynnä Jeesusta tavalla ja toisella. Ja se niin kuin kaikki pitää paikkansa ja monet näistä asioista niin Jumalan pelastussuunnitelmassa ja niin kuin historian suunnitelmassa on jo toteutuneet. Ja me tiedetään, että ne on toteutuneet. Mutta sitten on vielä sellaisia asioita, jotka on niin kuin profetoitu, jotka on ennustettu, mutta ne ei ole vielä, me ollaan nähty niitä vielä toteutua. Totta kai Jumala edessä on kaikki niin kuin avoin kirja, mutta ne tulee vielä toteutumaan ja ne todella tulee toteutumaan esimerkiksi se, että se historian huipentuma, kun Jeesus tulee takaisin toisen kerran. Siis silloin todellakaan niin ei ole enää sitten mitään puolta sanaa ihmetystä siitä, että kuka tulee, koska silloin tiedetään, että nyt tulee kuningasten kuningas ja jokainen polvi notkistuu. Raamattu on totta ja se on niin kuin se on kirjoitettu. Ja sen vaan halusin tässäkin niin kuin nostaa esille. Tässä totta kai jouluevankeliumissa on paljon muutakin sellaista, mitä sieltä voisi nostaa esille, mutta näin nyt mulla nousi. Ja näiden myötä, jouluevankeliumin myötä, mä haluan toivottaa sulle oikein hyvää joulua. Tämä on ilon aihe, se, että Jumala syntyi ihmiseksi, eli ihmisen elämän, kärsi ristillä meidän puolesta, otti meidän rangaistuksen
ja kävi läpi sen, mitä muuten olisi ollut meidän rangaistuksemme, niin että me saataisiin elää. Nyt se on jokaiselle se ovi auki, kuka vaan haluaa käydä siitä sisälle. Ja sitten hän vielä niin kuin tietenkin nousi kuolleesta ja nyt hän elää. Ja se ylösnousemusvoima vaikuttaa kaikissa, jotka uskovat. Elikkä hoosianna ja halleluja, näin oikein ajoin.